Mikä toi jätkä? Ja sitten 241, 242 ja 243 valittomasti päivää. Timo se oli, joo Timo. Se on vitu vaan. Joo. Joo, Alamäki siellä. Lähti kamppailu. Saadaan käytyä. Jos tarkoittaa sitä. Että se on muuta päättyy. Rauhassa vaan Jaakko, minuutti mennyt! Ja seuraavaksi numero 2. 39. Siinä vastakkain Harri Mikkola ja Henri Aaltonen se käydään tällä matolla numero 3. Ja siellä naisten koulussa saadaan voittaa tehtyä voittoon. Timo aloitteita! Ja ottelu numero 240. 240. 240. Ottelu numero 240 käydään matolla numero 1. Timo, työskentely vaan, töitä! Samson oli kanssa ihan liekästä. 2 minuuttia mennyt! Se oli ihan liekästä, oli hieno katsoa. Joo, mä katsoin sen. Maailma on ollut vastaan. Timo, nyt töitä! Just noin, kunnolla yrityksiä vaan! 2,5 minuuttia mennyt jo, nyt pitää saada homma mattoon! Musta peruttelee koko ajan. No just noin, loppuun asti! Uudestaan vaan! Jatka loppuun asti vaan! Nyt lähdet kippaan, just noin, oikein loppuun asti! Ja päälle! Pidä kaveri alhaalla! Hyvä, paino päälle vaan! Siitä tuli 2 pistettä! Nyt on Jaakko Ota tappiolla 2! vaan! Vasen käsi pään alle! Peruuta vähän Timo, peruuta! Vähän taakse ja sit jalat vippuu! Vähän taakse ja jalat vippuu! Älä päästä ohi Jaakko nyt! Paina vaan sit jalasta ja nyt ohi! Uudestaan vaan, heti uudestaan! Polvimattoon vaan! Mitä Jaakko ruveta tapahtuu, oot 2 tappiolla! Tiukka mentiin tässä matolla numero 4. Vedä siitä vasemmasta! No joo! Pois sieltä nyt! Töitä! Siinä 10 ja rauhassa! 5-0 Jaakko! Nyt Jaakko pitää ruveta tekemään jotain, 5 on tappiolla! Oli, että sun kuolemainen käsi on ekaksi pois ja sit sen jälkeen moutti. Ettei siellä sisällä. Minuutti 20 jäljellä, sä johdat 5-0. Nyt pidät siinä hyvin! No On niin. 5 pistettä! Nyt pois sieltä! Ja nyt! Maltti vaan! Paino Käänny, alas! käänny. Ristäkää alas! Käännä se kaveri pää toiseen suuntaan! Käännä se pää sinne vasemmalle! Minuutti aikaa Jaakko! Ottelu numero 242. Esekiel siitä, Esekiel! Selkää! Back moutti! Eli ottelu numero 242. Nyt pois sieltä! Kainaloiden alta otteet, Timo, kainaloiden alta. Kiire on Jaakko! Pisteet tuli. 9-0! 45 sekuntia Timo, ei tarvitse tehdä mitään erikoisempaa. Nyt on pakko lopettaa Jaakko! Tee jotain! 9-0. Voit säästelläkin vähän. Älä vedä täysin mitään nyt enää, 30 sekkaa. Vedät henkeä. Pois sieltä nyt Jaakko jo! Vielä ehtii! Varo sitä sun oikeeta jalkaa. 20 sekkaa Timo. Ei mitään hätää. Jos sä nyt suoraan syöttää sitä leukaa, niin se voi puristaa, mutta älä lähde turhaa.
sekkaa. 5 sekuntia. 5 sekuntia. Toisiin. Jes. Hienoa. Ja voittajaksi Timo